mikäs tuo on? Se on kai toukka vai eiku mikäs se on, kun sillä on nuo siivet. No odottakaas, kyllä minä sen kohta keksin. Nämä minä tiedän. Tämä on ainakin kukkanen tämä. Tämä on, ja tuo toinenkin on kukkanen. Ne on tuttuja ne. Joo, tämä on oranssi ja tuo on punainen. Minäpäs osaan värejäkin ja tuolla on punaista ja oranssia ja mitäs vielä siellä onkaan. Jahans. Siinä on vihreää ja sinistä ja eri sinisiä, kahta sinistä ja keltainen seinä ja tämä on sydän. Hei nyt minä muistan, se on perhonen se. Perhonen.